Tervetuloa tekemään myötätuntoharjoitusta. Tässä harjoituksessa on tärkeää, että olet tehnyt turvapaikkaharjoituksen ennen tätä harjoitusta. Käytämme turvapaikkaharjoituksessa luotua turvapaikkaa tässä harjoituksessa hyväksemme. Joten jos et ole vielä tehnyt turvapaikkaharjoitusta, käy tekemässä se ennen kuin jatkat tämän harjoituksen ääreen. Ota mukava asento. Joko istuallaan tai maaten. Anna keholle lupa valita juuri sellainen asento, kun tässä hetkessä on paras. Aisti hengitys. Ja tunne, miten lattia, ehkä tuoli tai sänky, kannattelee kehoasi. Ja anna silmien painua kiinni, kun se tuntuu sinusta hyvältä. Ja tunne, miten voit yksinkertaisesti ja vaivattomasti vain siirtyä omaan turvapaikkaasi. Tunne, miten helppoa se on. Voit kuvitella äänet, värit, tuoksut. Kaikki tutut aistimukset, joita turvapaikassasi on. Ja tunne, miten keho voi hetki hetkeltä avautua ja levätä saapuessaan tuttuun turvapaikkaan. Valitse sitten turvapaikassasi joku sopiva kohta, tila, jossa sinun on hyvä istua. Ja kuvittele sitten, että turvapaikkasi ulkopuolelle juuri sopivalle etäisyydelle pystytetään valkokangas. Valkokangas on täsmälleen oikean kokoinen. Huomaa, miten voit suurentaa sitä tai pienentää sitä juuri oikean kokoiseksi. Huomaa, miten voit säätää värit kirkkaiksi tai sumentaa niitä halutessasi. Ja aisti samalla, että olet turvassa. Miten turvapaikka säteilee rauhaa ja turvaa lähellesi ja kehon sisäsi. Huomaa, että milloin tahansa voit palata turvapaikan turvallisimpaan paikkaan. Ja kun olet valmis, kuvittele, miten valkokankaalle ilmestyy ihminen, joka kärsii ahmimisesta. Voi olla, että näet jonkun vieraan, tutun, ystävän tai ehkä itsesi. Katso turvapaikastasi käsin rauhassa tuon ihmisen kärsimystä. Voi olla, että näet ehkä jonkin tärkeän kohtauksen tuon ihmisen elämästä. Tai voi olla, että näet, miten hän on juuri ahmimassa tai halu ahmia on hänessä voimakkaana. Tai ehkä näet tilanteen,
missä hän on juuri ahminut. Voit nähdä kaiken sen häpeän ja ahdistuksen ja pahanolon, mitä siihen liittyy. Tunne, että voit katsoa tilannetta juuri niin etäältä, kuin sinulle on sopivaa. Ja voit milloin tahansa pienentää kuvan ja tulla takaisin vaan turvapaikan lämpimään ja lohduttavaan syliin. Kuuntele, mitä kehossasi tuntuu. Mitä tapahtuu? Aisti oma myötätuntosi, kun katsot turvapaikasta käsin tilannetta. Jos sinun on helppoa ja luonnollista tuntea myötätuntoa tuota tilannetta kohtaan, voit nousta ja lähestyä rauhassa valkokangasta ja voit jopa astua sen sisään. Mitä sanot tai teet? Tai ehkä vain olet läsnä ja annat myötätuntosi koskettaa toista. Jos huomaat, että sinussa herää tuomitsevia tai kriittisiä ajatuksia tuota kärsivää ihmistä kohtaan, se ei haittaa. Vain palaa silloin rauhassa takaisin omaan turvapaikkaasi ja anna turvapaikan hoitaa sinua. Viivy tässä harjoituksessa hetki. Tunne, miten valtava voima sisälläsi on. Tunne, miten voit myötätunnollasi auttaa ja lohduttaa. Kun on sinulle hyvä hetki, voit antaa valkokankaan haihtua. Tulla takaisin turvapaikkaasi ja vain levätä siinä hetken. Aisti keho, hengitys ja tila ympärilläsi. Voit jäädä tähän turvapaikan ihanaan syliin juuri siksi ajaksi, kun haluat. Ja kun olet valmis, voit rauhassa, omassa tahdissa herätä, antaa mielikuvien haihtua ja tulla takaisin tähän hetkeen. Kiitos.